tää oli niin sanottu paskasta. Mikä tässä sinä oli? Niklas. Ja me. Eeva. Heltä pakit. Santeri ja Lenni on hyökkäjä. Hei, ja pakit sitten maaliin. Niklas alempaa! Niklas! Hyvä Lauri! Peitä Lauri, peitä! Hyvä. Muistellaan vielä kyllä hei. Maali eteen. Hyvä. Uuko pakin paikka. Hei, pelaa! Hyvä Luka! Lauri peittää! Katsomme päässä.
Rauhassa vaan, hyvä oli. Hyvä Eetu. Varjo tänne maalin taakse, Niklas. Hyvä. Niklas. Lauri peittää. Mene vaan, Niklas. Pysy siinä maalilla. Tarjotaan syöttöä. Hyvä Lauri. Hyvä oli. Käännys. Elmeri, töitä vielä, Elmeri. Me vaan Elmeri, kaipaa. Ylös vaan. Hyvä syöttö. Maalille yksi. Mä kriisuu, taas. Paina vaan Nikke, hyvä. Maalille kiekko, just noin. Hyvä Krisu. Vielä vaan ylös, alaspäin. Alas autta pienestä. Paina Krisu vaan, täysin. No niin, syöttö Elmeri hakemaan. Apu Elmeri siihen, hyvä. Paina. Hyvä yritys. Reilut syötöt. Hyvä Elmeri, hyvä oli Elmeri. Hyvä.
Hyvä Krisu. Selän takaa Pate. Vetoja. Hyvä. Sinne vaan. Kiinni, jos venettää, hei. Siitä. Hyvä Santeri, vetoja vaan. Aidan kautta Pate. Vaihto. Hyvä Luka, tsemppii vaan, tsemppii vaan. Hyvä Luka, vastaa. Thank you.
lempparit menee Venkulle. Venku oli oikeastaan... Venku oli tänään meidän paras puolustaja, se osasi olla siinä maalilla ja pisti muutama reboundin pois siitä aika hyvin. Sitten toinen Laurille, hyviä torjuntoja paljon. Vähän apuja olisi tarvinnut, mutta monta hyvää saveä, pari. Jos mun olisi pitänyt muisille antaa kenttelyä.